Pianotaiteilija Eveliina Sumilius-Lindblom äänitti kesällä 2021 tallenteen nimeltä Silent Revolution, French Modernism and the Zone of Colors. Levyn teosluettelo koostuu Oliver Messiaenin, Tristan Myrain ja Erkki Melartinin modernistisista pianosävelyksistä. Levyn julkaisija on Taideleviston Sibelius Akatemian Siva Records. Eveliina Sumilius-Lindblom, oot julkaisemassa levyllisen pianomusiikkia. Siellä kuullaan Olivier Messiaenin preludit, Tristan Myrain Cloche d'adieu et un sourire sekä Erkki Melartinin sonata Fantasia Apocalyptica. Levyn nimi on Silent Revolution. Mistä kaikesta tämä nimi kertoo? No se kertoo sekä tästä levyn sisällöstä, taiteellisesta sisällöstä, että sitten mun omista taiteellisista päämääristä tai intentioista. Eli levyn taiteellinen sisältöhän edustaa modernismia, joka ei sillä tavalla kiinnity modernistiseen valtavirtaan. Jos me ajatellaan 1920-luvun eurooppalaista modernismia, niin tämä Messiaenin teos on alku jollekin pidemmälle modernistiselle jatkumolle. Ei esimerkiksi kiinnity ranskalaisen neoklassismiin tai että Erkki Melarttiinin sonata Fantasia Apocalyptica ei edusta sellaista perinteistä suomalaista sotien jälkeistä pianomusiikkia, vaan suuntaa aivan omille urilleen. Ja sitten taas Tristan Myrain, voisi puhua jo nykymusiikkiteoksesta, edustaa jotain sellaista, mihin ehkä tämä Messiaenin sävelkieli sittemmin kantoi. Myraihan oli Messiaenin oppilas. Silent Revolution kertoo myös mun omista taiteellista valinnoista tai päämääristä. Olla ehkä soittamatta sellaista pianomusiikkia, joka on selkeästi kanonisoitua tai omistautua yksinomaan sille, vaan löytää teoksia, teosvalintoja, teoskokonaisuuksia, joilla on jotakin aivan uutta annettavaa tai jotka on jäänyt sellaiseen katvealueeseen, mitä ei niin paljon esitetä tai esimerkiksi levytetä. No, sä oot perehtynyt näiden säveltäjien elämään, heidän ajatuksiin, niin siinä missä joku muu, joka tarttuisi näihin teoksiin, ei välttämättä olisi, niin miksi se koet, että se on tärkeää? Tuoko se jotakin, niin kuin, herääkö ne sävellykset eri tavalla eloon, kun on ehkä paremmin säveltäjän pään sisällä? Mitä ajatuksia sinulla niin, tähän liittyy? Mä en tiedä, onko mä säveltäjän pään sisällä ja onko mulla edes siihen pyrkimys, mutta se sellainen kaikenlainen taustottaminen on mun niin kuin taidefilosofiassa, mun omassa toiminnassa aivan semmoista niin kuin välttämätöntä. Et esimerkiksi Messiaenia on mahdotonta soittaa, jos ei ymmärrä sitä, että Messiaenille, varsinkin sitten myöhemmässä vaiheessa, esimerkiksi luonto ja uskonto ja se musiikki muodostaa semmoisen yhtenäisen kokonaisuuden. Sen ymmärtäminen aukaisee myös sen rohkeuden mennä riittävän pitkälle niissä taiteellisissa toteutuksissa. Sama koskettaa esimerkiksi myöskin Melarttiinia, että ymmärrys siitä, että hän oli myöskin teosofi yhtä lailla kuin hän oli säveltäjä, niin se aukaisee sen, ne maisemat rohkeuteen toteuttaa sellaista hyvin dynaamista musiikillisfilosofista maisemaa, maalata sellaista, että tieto siitä soitettavasta materiaalista tarjoaa valtavan paljon enemmän mahdollisuuksia ja valinnanvaraa. Että ei olla ikään kuin sen oman yhden kortin, oman sen yhden idean varassa, vaan nousee erilaisia vaihtoehtoja. Ja toisaalta myöskin tiivistyy sellaiset tietyt suunnat, mihin on syytä pyrkiä siinä taiteellisessa toteutuksessa. No, miten te olette taiteilijan kanssa lähtenyt sitten rakentamaan tämän levyn äänimaailmaa? Joo, me ollaan otettu tässä aika tietoinen valinta, että mä ajattelisin, että tällaisessa akustisen musiikin taltioinnissa niin on kaksi ääripäätä. Meillä on yleensä tällainen dokumentaarinen lähestymistapa, millä viitataan tällaiseen best seat in the concert hall -ajatteluun.
että perspektiivilevyllä on vahvasti se miltä musiikki kuulostaisi, kun se konserttisalissa kuullaan. Ja toisena ääripäänä tällainen niin kuin hyperrealistinen, että mennään perspektiivissä niin lähelle sitä soitinta, että sieltä alkaa kuulumaan se koneisto. Ollaan niin lähellä sitä soitinta, että ei tavallaan koskaan sitä akustisessa ympäristössä kuultaisi niin läheltä. Ja koska tämä ranskalainen musiikki, mitä tässä levyllä kuullaan, on tekstuuriltaan niin monikerroksista, niin me otettiin tällainen intiimimpi, paljon lähempi perspektiivi myös tähän äänikuvaan, että ne kaikki nyanssit erottuisi sieltä ja palvelisi sitä musiikkia.